Seuraavana Korean tasavallasta on the ice representing Korean Republic, Yerim Kim.
예림 김. Pisteet, the scores, Yelim Kim, vapaa-ohjelman pisteet 117.71, kaikki pisteet yhteensä 187.91, sijoitus ensimmäinen. Her total competition score is 187.91 points, which brings her currently in the first place. Tähän päättyi naisten vapaa-ohjelmakilpailu. Näin Finlandia Trophy Espoo 2023 kilpailut ovat päätöksessä. Aivan hetken kuluttua seuraa jäällä palkintojen jako-seremoniat.